was the greatest? Who was the best of all time? If two athletes from different eras could actually compete against one another, who would come out on top? In one corner, the reigning champion at Mason the Line Dixon. He'll be pitted against the former two-time heavyweight champion, Rocky Balboa. Computer says Rocky Balboa. Matteus, Markus, Lukas ja Johannes. Kukin kertoo evankeliumin näkökulmastaan. Kuinka Jeesus on sovittanut ihmisen ja Herran ne saa uuden testamentin aloittaa. Matteus, Markus, Lukas ja Johannes. Apostolit, Roma, Korintia, Galatia, Efeso, Filippi, Kolossate, Eu vou torcer pra Léo. Joga com o saco todinho de gabu. Vou marcar aí. 1, 2, 3, já. Kärsimään joutui ja paljon kokemaan, ja hän kirjeissään ohjaa seurakuntiaan. Matteus, Markus, Lukas ja Johannes, apostolit, Rooman, myös meille säästetty vanha testamentti, luominen, suvut, hallitsijat, ruuat, profeetat, ihmiset, joiden kanssa kuullut sanan Jumalaa. Joosua, tuomarit ja Ruut, Samuelit, kuninkaat, aikakirjat ja Esra, Nehemia, Ester, Job, psalmit, sananlasku ja saarnaaja, korkea, Veisus, sitten profeetat, Jesaja, Jeremia, valitusvirret, Hesekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadja, Jona, Miika, Nahum, Habakuk ja Sefanja, Hakkaisa, Karja, Malakia ja Uudessa. Matteus, Markus, Lukas ja Johannes, apostolit, Roma, Korintia, Galatia, Efeso, Filippi, Kolossate, Salonika, Timoteus, Titus, Filemon ja Hebrea, Pietari, Johannes, Jaakob, Juudas, Johannes. Uskovan ylpeys, onni, pelitieto, kanan kielessä maistereita monet ovatkin. Ja kun Matteuksen alkuun on päässyt sukuluettelo Jeesukseen asti Abrahamista. Abraham, Iisak, Jaakob, Juuda ja Fares, Esrom, Aram, Aminadab, Nahasson.